Anteeksi, miten tää sun innostus jalkapalloon saikaan alkunsa? Noniin, otappa nyt tuplakuva. Se oli ensin vihaa, sitten vihdoin myönsin itselleni, että se on mahtava laji. Milloin tämä yllättävä herääminen tapahtui? Vuonna 2011. Jaha. Ja mistä sinun nimesi? Mikä sinun nimesi olikaan? Serena. Serena. Kyllähän minä sen tiesin. Mistä se tuleekaan? Italialaisen jalkapalloijan mukaan pelasi vuoden 88 MM-joukkueessa ja vuonna 89 oli paras maalintekijä Aldo Serena. Ja syyllinen nimenantaja on tässä. Ei. Mitä on liukutaklaus? Kysymme, mitä on liukutaklaus? Kuka tietää? Siinä on. Siinä on niin tärkeintä, että onko se nilkka ojennettuna vai onko se niinku tällainen näin, että jos se tulee jalkapohja edellä, niin vihelletään, mutta jos se on tälleen, niin ei tuomari ei vihellä sitä ja niin. Mihin se osuu, osuuko se palloon niin. Ja osuuko se sen jälkeen niinku jalkaa. Joo. Eli takimainen jalka voi olla se, mikä voi osua kato sit sen jälkeen pelaajan jalkoihin. Sitten tuomari viheltää. Ymmärrätkö sä nyt mikä on liukutaklaus? En mä osaa vihellä. En, mutta ei se haittaa. Ja sit huudetaan, kun se osuu palloon. Mä muistan vaan sen, että jalka on ojennettuna.